Heippa! Tämä video on tehty yhteistyössä mun pääyhteistyökumppani Suomen Kemikaalitukun kanssa. Ja mä itse asiassa sainkin sieltä justiin vähän toimitusta, vähän uusia tuotteita, mitä mä pääsen testaamaan. Ja tänään mä oon menossa myös testaamaan Soareria, eli tässä videolla tulee sitten olemaan vähän enemmän ajamistakin. Mut muistakaa pistää mun kanavatilaukseen ja heittäkää vähän kommenttia tonne kommenttikenttään. Ja kun mä oon päässyt vähän enemmän testaamaan näitä tuotteita, niin mä tuun ehdottomasti kertoa vähän, mitä mieltä mä niistä olin. Käykää tutustuun Kemikaalikeisariin siellä Kemikaalitukun sivuilla. Löytyy Lootuksen tuotteita, Paypackin tuotteita, kaikkea muuta makeeta. Mut yksi juttu, mitä mä ehkä eniten tässä mun tilauksessa odotin, oli tällainen vaahdotuspesuaine, jossa on pinkki vaahto. Ja tämän pitäisi tuoksua kirsikalle. Katsotaan. Joo, siis tää tuoksuu niinku sellaiselle purkkapallokirsikalle, että mun tekisi mieli maistaa tätä. Mutta mä en nyt ehkä maista, vaan mä menen nyt ajan sillä Soarerilla. Katsotaan mitä siitä tulee. No niin, nyt on tämän kauden toinen testipäivä. Mä oon päässyt tokaa kertaa tänä vuonna ajaan ja nyt ollaan Ahvenistolla. Ja tämähän on ollut kautta aikojen mun ihan lempparirata. Ja täytyy sanoa, että on kyllä edelleen ihan mahtavaa päästä ajan täällä. Ja auto toimii. Siinä oli Lapualla silloin sellaista pientä pätkimisongelmaa. Mutta ainakaan nyt täällä ei ole kertaakaan vielä tullut sitä vikaa. Et toivotaan, että se ongelma on kanssa nyt selätetty. Ja on ollut kiva päästä vähän testaa enemmän rengasta, millä mä ajan tällä kaudella. Ja joo, en mä tiedä, maistuu, on tosi kivaa, auto toimii.